Sitten partasuu Kuomillaan. Puola, siis Puola, Dawid Kubacki. Kubacki jatkaa siitä, mihin karsinassa jäi. Varmoja otteita puolalaiselta 121,5 metriä. 121,5 meters for Team Poland, Dawid Kubacki. Katsotaan siirtyykö Puola nyt sitten Tsekin ohi kilpailun tässä vaiheessa. Todennäköisimmin ei Tsekki säilyttäneet tuon kärkipaikkaansa. Kubackin pisteet tästä ensimmäisestä rykyystä. Ne ovat 118. 118 points for Kubacki and Poland together with the Czech Republic with 7.